tervetuloa oikein lämpimästi tähän Koivisto-esittelyyn. Kiva, kun teitä on täällä niin paljon täällä ja sitten toisaalta siellä striimin päässä, Facebook-livessä. Ja kaikille niillekin tervetuloa, jotka kuuntelee tämän esityksen sitten jälkikäteen YouTubesta. Mä oon Anne Markkanen, en Marttinen. Anne Markkanen ja mun sukujuuret Koivistolla on Humalijoen kylästä. Sieltä oli mun molemmat vanhemmat kotosin. Täällä paikalla on paljon koivistolaisia ja he toimii sitten mun henkisenä tukena, jos mä möhlin jotain, sanon väärin asioita, niin korjatkaa. Oikein paljon tervetuloa. Tässä on nyt vähän tämän esityksen sisältöä. Älkää pelästykö, asiaa näyttäisi olevan paljon, mutta me käydään hyvin lyhyesti pääpiirteet läpi sillä lailla kuitenkin, että te saatte hyvän käsityksen Koivistosta. Koiviston pitäjä eli Koiviston maalaiskunta ja kauppala sijaitsi siellä Suomenlahden rannalla, Karjalan kannaksen länsirannalla, noin 50 kilometriä Viipurista etelään. Ja sen alueen pääosan muodosti pitkälle Viipurinlahteen työntyvä Koivistonniemi ja sitten sen kupeella oleva saarijono. Koivistonniemen pituus oli 39 kilometriä. No, mantereen ja saariston väliin jäi Koivistonsalmi. Ja sitten tämä saarijonon pituus oli 27 kilometriä. Saarijonoon kuului lukuisia saaria, mutta kolme suurinta saarta oli Koivusaari, Tiurinsaari ja Piisaari. Ja tosiaan sitten lukuisia asumattomia pikkusaaria. No, siinä on vähän eroa, miten lasketaan, että kuinka paljon niitä suurimpia kyliä Koivistolla oli, mutta tämmöinen luku on aika pätevää, että suuria kyliä oli 27 ja näistä mantereella oli 14, saaristossa 13. Mutta sitten isojen kylien sisällä oli paljon pieniä kyliä. Katsotaan vähän kartalta, miten nämä sijoittu. Eli Piisaaren suurimmat kylät oli Alvatti, Keskisaari, Kiurlahti ja Soukka. Ja sitten tuo Tiurinsaaren suurimmat kylät oli Tiurinsaari, Vanhakylä, Partiala. Ja kaikista suurimman saaren, eli Koivusaaren suurimmat kylät oli Eistilä, Ingerttilä, Jaakkola, Patala, Hyttölä ja Saarenpää. Ja sitten Koiviston salmen puoleisista kylistä suurimmat oli Härkälä, Putus, Mannola, Tervahartiala, Penttilä, Humalijoki, Rautanen ja Koiviston kauppala. Ja näistä tuo Humalijoki oli pinta-alaltaan suuri. Puolestaan Koiviston mantereen puoleisista kylistä suurimmat oli Römpötti, Makslahti, Hoikkala, Kurkela, Kiiskilä ja Vatnuori. Makslahti oli asukasluvultaan suurin. Ja tuo Vatnuori on tuolla ylhäällä, että esimerkiksi Vatnuorin kylä ympäröi meri kolmelta eri suunnalta. Ja täällä on nyt vähän kuvia. Tässä on Humalijoelta kuva, nimensä mukaisesti siellä kulki iso joki. Ja vieressä on kuvaa Koivistonlahdelta. Sieltä näkyy Koiviston kirkko. No, Koiviston pinta-ala oli yhteensä 309 neliökilometriä. Ja asukkaita ennen sotia oli noin 12 000. Koiviston kirkon kylä sai kauppalaoikeudet vuonna 1927. Ja sieltä kauppalasta Viipuriin oli matkaa noin 50 kilometriä ja sitten Venäjän rajalle noin 100 kilometriä. Naapuripitäjät pohjoisessa oli Säkkijärvi, Johannes, Viipurin maalaiskunta ja idässä Kuolemanjärvi. Etelän suunnalla lähinnaapuri oli Inkerinmaa. Tässä on nyt vähän vanhaa kuvaa kadulta Koivistolta. Ja vieressä on tuoreempi kuva sieltä Koiviston kauppalan kadulta. Aika saman näköistä. No, koivistolaiset käytti usein sanontaa meri olmei pelto. Tämä sen vuoksi, että Koivistolle kaikista merkityksellisin asia oli meri. Meri oli se erityispiirre, joka määritti alueen omaperäisen ja muusta kannakselaisuudesta poikkeavan elinympäristön. Raikas merituuli, suolaisen meren, kalan ja tervan tuoksu, satamasta kuuluvat laivojen huutelu, vinssien kitinä ja propsien kolina. Ne kaikki muodostivat yhdessä sen elämänkentän,
jolla Koivistolla aikoinaan elettiin ja aherrettiin. Meri loi eri vuodenaikojen mukaan aina vaihtuvan maiseman ja kasvuympäristön. Se tarjosi koivistolaisille elinkeinot ja ammatit ja toi ruuan pöytään. Se avasi kulkuväylät maailmalle ja mahdollisti sitä kautta kehityksen ja tiet toisenlaistenkin kulttuurien pariin. Meri antoi monenlaisen virkistyksen koivistolaiselle kansalle. Ja jotta saatte käsityksen sen meren merkityksestä ja minkälaisista rannoista on kyse, niin tässä teille vähän kuvia. Tämä on Penttilän hiekkarantaa ja vieressä on Koivusaari, Kiilin ranta. Ja sitten täällä on vähän vanhempaa kuvaa, nämä on varmaan jostain 20-luvun loppupuolelta, lasten rantariemuista Koivistolla. Myös lapsille meri oli hyvin merkityksellinen elementti. Edelleen Maxlahden rantaa ja Tervahartialan rantaa. Ja sitten ihan muutama sana Koiviston historiasta hyvin lyhyesti. Koivisto mainitaan ensimmäisen kerran kirjallisessa lähteessä jo vuonna 1268, ja yhteys oli tämmöinen, että saksalaisten ja novgorilaisten välisessä kauppasopimuksessa Koivisto ilmaantui tämmöisenä hansakaupan varastona. Ja on nyt todennäköistä, että Koiviston asutus on syntynyt just sillä lailla, että tämmöiset idäntien kulkijat on jääneet asumaan tunnetuille kauppapaikoille tai hansapaikoille, huoltokeskuksille. Ja on todennäköistä, että Koiviston saariston siellä keskiosassa on ollut tämmöinen huoltokeskus, jonne sitten asutusta alkoi kerääntymään. Eli asutus alkoi aikoinaan niistä saarista, ja siellä olikin sitten tämän pitäjän hallinnollinen keskus aina 1600-luvulle saakka. Mutta sitten jo 1720-luvulla niin suurin osa Koiviston väestöstä asui siellä mantereen puolella. No, ajanjakso, joka alkoi Pähkinäsaaren rauhasta, eli vuonna 1323, aina vuoteen 1721, eli noin 400 vuotta, niin se oli Koiviston historiassa hyvin levotonta ja sotaisaa aikaa, koska vuoroin ruotsalaiset ja vuoroin venäläiset hyökkäili tämän Pähkinäsaaren rauhan yli ja valtasalueita. Sitten 1700-luvun alusta alkoi kuitenkin venäläisen vallan kausi, ja se taas koivistolaisille tarkoitti erinomaista tilaisuutta harjoittaa kauppatoimia ja merenkulkua, joka oli koivistolaisille tärkeää. Oltiin vähän niin kuin Pietarin suojeluksessa, ja se kauppatoimet onnistui sen vuoksi. Sitten taas puolestaan se Suomen itsenäisyyden ajan ensimmäinen vuosikymmen, niin se oli vähän hankalampaa aikaa, koska tämä itsenäistyminen päätti sen Pietarin kaupan, ja sen takia oltiin vähän, piti etsiä uusia elinkeinoja. Mutta kuitenkin 20-luvulta alkaen alkoi taas uusi ripeä kehittyminen Koivistolla, ja se jatkui aina sinne talvisodan syttymiseen saakka. No sitten katsastetaan vähän sitä Koiviston luontoa. Taas päästään mereen. Eli myös maisemallisesti meri oli merkityksellinen elementti koivistolaisille. On kuvaavaa, että näistä suurimmista kylistä vain yksi oli ilman meren rantaa, eli Rautasen kylä. Esko? No niin. No nämä Koiviston rannat, niin kuin näitte niistä kuvista, niin nämä oli tosiaan semmoisia hyviä hiekkarantoja. Joissain paikoissa saattoi olla kivikkoistakin ja joissakin paikoissa ihan tämmöisiä nurmipeitteisiä rantoja. Mutta tyypillistä oli nimenomaan se, että rannat oli hiekkarantoja ja siellä täällä oli tämmöisiä dyynimaita ja hiekkanietoksia. Kaiken kaikkiaan rannat oli hyvin matalia ja sen syystä merivesi lämpeni keväällä aikaisin ja toisaalta pysyi syksyllä pitkään uimakelpoisena. Muutenkin Koiviston alue oli maastoltaan varsin matalaa. Siellä ei ollut mitään korkeita vuoria tai mäkiä, ei myöskään avokallioita, mutta siellä oli runsaasti jääkauden muodostamia hiekka- ja sorakankaita. No, tämän meri-ilmaston ansiosta myös kasvillisuus siellä oli monipuolista, ja siellä olikin komeita kuusia, mäntymetsiä, koivikoita, jopa tammi ja saarni viihtyi, jotka olivat vähän vaikeita puita.
Merilmasto oli suotuisa myös maanviljelylle, mutta sitten taas se maaperä ei mitenkään suosinut viljelytoimintaa, ja sen vuoksi pellot siellä Koivistolla oli usein hyvin pieniä. Luonnosta pitää mainita vielä kaksi erityissaarta. Piisaaren länsipuolella oli hyvin kaunis retkeilykohde Pasikkasaari, ja jo vuonna 1934 se rauhoitettiin luonnonsuojelualueeksi. Ja sitten Kurkelankylän etualalla oli Sinisaari. Se oli myös hyvin rehevä ja monipuolinen kasvistoltaan. Ja perimätiedon mukaan siellä on ollut myös tämmöinen kappeli- ja hautausmaa. Nämä molemmat saaret oli koivistolaisten keskuudessa suosittuja retkeilykohteita. Ja tuossa pienessä kuvassa näettekin retkeilijöitä Sinisaaressa. Täällä on vähän luontokuvia. Tässä on Kiiskilän ranta, ja tässä takana nyt sitten olisi ollut se Sinisaari, mutta nyt kuvakulma on semmoinen, että sitä saarta ei näy. Ja toinen kuva vieressä on saaren päältä. Sitten on Koiviston petäjikköä ja Vatnuorin pulliniemeä. Tietysti nämä on kesäkuvia, että nämä antaa parhaan mahdollisen kuvan, mutta ketkä meistä on siellä Koivistolla käynyt, tai ehkä osa on syntynytkin, niin tietää, että nämä kuvat ei kyllä valehtele. Sitten käydään vähän kirkko- ja uskontoasiaa läpi. Koivisto mainitaan Viipurin kappelina vuonna 1548, mutta omaksi luterilaiseksi seurakunnaksi kirkko muodostettiin vuonna 1575. 1600-luvun loppupuoli oli sitten Koivistolla vireämpää aikaa uskonnollisesti. Sinne tuli uusia tämmöisiä tuulia paikkakunnalle ilmestyneiden herätys- tai hengellisten liikkeiden myötä. Muun muassa lestadiolainen herätysliike virisi siellä Koivistolla silloin. Myöhemmin myös evankelinen herätysliike, vapaakirkollisuus, metodistiliike sekä helluntailiike sai jonkin verran kiinnostusta. Mutta ortodoksisuus ei ollut mitenkään yleistä siellä Koivistolla. No, aina vuoteen 1706 saakka Koiviston kirkko ja hautausmaa sijaitsi Koivusaaressa, Koivusaaren kirkkosaaressa. Mutta tämä nykyinen Koiviston kirkko, joka on muuten kuudes kirkkorakennusjärjestyksessään, niin se sijaitsee siellä entisen Koiviston kauppalan alueella Kirkkoniemessä. Ja tämän kirkon suunnitteli arkkitehti Joosef Stenbeck. Se rakennettiin vuosina 1902–1904 ja materiaalina käytettiin Virolahden punaista graniittia. Tämä kirkko on ristin muotoinen ja siellä oli 1800 istumapaikkaa, ei ihan pieni kirkko. Kirkko edustaa tyyliltään uusgotiikkaa ja kansallisromantiikkaa. Ja siellä kirkossa oli tuommoinen 44-neliöinen eli ison huoneen kokoinen alttariikkuna, johon taiteilija Lennart Segerstråle oli maalannut kauniin lasimaalauksen Kärsivä Kristus. Ja kirkon saarnastuolin julkisivussa oli sitten puolestaan koivistolaisen kuvanveistäjä ja Mikko Hovin puuveistos Hyvä paimen. Ruotsin kuningas Gustav III lahjoitti Koiviston seurakunnalle jo vuonna 1777 kirkon kultaiset ehtoollisvälineet. No, puolestaan keisari Nikolai II lahjoitti sitten vuonna 1905 rahat tämän uuden kirkon urkujen hankkimiseen, ja niistä käytetään nimitystä keisarilliset urut. Ja sitten sen lisäksi monet koivistolaiset liikemiehet, talolliset, kauppiaat ja kirkonmiehet lahjoitti esineistöä seurakunnalle. Tässä on nyt kuva kirkosta ja vieressä on vielä tuo vanha puinen kellotapuli, jota ei siis enää ole. Se on palanut vuonna 1944. Ja sitten vieressä on ihan tuore kuva Koiviston kirkosta elokuulta 2022. Ja tässä kirkon edessä näkyy myös tuo risti- ja purjepatsas, josta kerron vähän myöhemmin. Ja tässä on nyt kuvakoosteessa alhaalla vasemmalla näkyy tuo alttariikkuna ja se maalaus siinä. Se oli todella kaunis. Ja sitten siellä on ihan pieni kuva Koiviston laulujuhlista ja sielläkin takana, ihmisten takana näkyy tuo alttariikkuna.
Tässä kuvakoosteessa on kaksi värillistä kuvaa kynttiläkruunuista, jotka on pelastettu sieltä Koiviston kirkosta. Näistä nyt kaksi, eli nämä, jotka on kuvassa, toinen on Pornaisten kirkossa ja toinen on Mäntsälän kirkossa. Mutta näitä on sijoitettuna muuallekin, näitä pyhiä esineitä. Katsotaan sitä kohta. Sitten tuossa keskellä on papin kasukka Koivistolta, ja se saatiin talteen Särkisaloon. Ja ihan pieni kuva tuolla alhaalla näyttää ne keisarilliset urut. No tosiaan suurin osa näistä Koiviston kirkon pyhistä esineistä saatiin pelastettua, ja niitä on nähtävilläkin. Eli ne kaikista arvokkaimmat, nämä kultaiset ehtoollisvälineet, nehän on Kansallismuseossa tallessa. Ja sitten sitä muuta esineistöä, kynttiläkruunuja, ehtoolliskannuja ja kynttelikköjä, niitä löytyy Haminan, Alavuden, Mäntsälän, Pornaisten, Imatran, Joensuun ja Särkisalon seurakunnista. No sitä alttaritaulua, urkuja ja kirkonkelloja ei saatu pelastettua. No vuonna 1992 ne kirkon viereen entiselle sankarihauta-alueelle pystytettiin koivistolaisen taiteilija Aila Salon suunnittelema muistopatsas Risti ja Purje. Sitten taas vuonna 2019 siellä käynnistettiin sen sankarihauta-alueen kunnostusta koskevat rakennustyöt. Olette varmasti lehdistä lukeneet tästä. Siinä yhteydessä sinne sankarihauta-alueen keskiöön asennettiin uusi muistopatsas ja tämä vanha Risti- ja Purjepatsas siirrettiin kirkon etualalle. Ja sankarihautaan siunattujen 102 sankarivainajan nimet hakattiin kivisiin nimilaattoihin. Ja koko tämä hauta-alue rajattiin aitatolpin ja pensasistutuksin. No, nämä sankarihautausmaan kunnostustyöt saatiin valmiiksi keväällä 2020, mutta sitä ennen saimme valitettavia uutisia ja tietoon tuli, että se uusi muistomerkki ja nämä nimilaatat oli jo siellä kertaalleen töhritty. Ne saatiin sitten putsattua kyllä. Mutta sitten kevättalvella 2022 saatiin vielä huonompia uutisia, eli nämä nimilaatat sieltä on nyt irrotettu ja viety kokonaan pois, ja tämän uuden muistopatsaan teksti on peitetty. Et tällä hetkellä ei tiedetä sit sen tarkemmin, mikä on niiden kohtalo. Tässä on nyt kuitenkin kuvaa sitten, tuolla on ylhäällä ensinnäkin se alkuperäinen sankarihauta-alue, ja vieressä on kuva näistä sinne asennetuista nimilaatoista, sekä tuolla hauta-alueen keskiössä oleva uusi muistopatsas. Ja sitten kirkon etualalla oleva Risti- ja Purjepatsas. Sitten siirrytään ihan toiseen, eli liikenneyhteyksiin, ja taas me päästään mereen. Eli Koiviston satama mainitaan jo keskiaalejaolla vuodesta 1270 alkaen. Koiviston Kirkkolahden Möllikän Niemen satama valmistui vuonna 1924 ja oli hyvin merkittävä vienti- ja tuontisatama. Se sataman ratapiha oli Suomen suurin silloin. Toinen sitten hyvin merkittävän tärkeä satama oli Maxlahdessa. Ja sinne satamaan oli rakennettu 9 pistoraidetta, 15 laituria. Ja tämä mahdollisti sen, että siellä satamassa saattoi olla yhtä aikaa jopa 20 valtamerilaivaa lastattavana tai purettavana. No, muita tärkeitä laivaväyliä ja satamia oli sitten muun muassa Kiiskilässä, Kurkelassa, Römpötissä ja Humalioella. Ja esimerkiksi Kurkelasta ja Kiiskilästä kulki matkustajalla laiva Louhi Viipuriin. Ja vaikka Vatnuorista Viipuriin lisäksi päästiin Uuraaseen. Ja näistä sitten aina päästiin eteenpäin isommille vesille. Siellä Kauppalassa oli Kirkonkylän oma laituri ja sielläkin sitten pysähtyi matkustajalaivat. Ja nämä reitit kulki tosiaan Koiviston eri saariin, Viipuriin, Uuraaseen ja Maxlahteen. Ja muutenkin niin voi sanoa, että melkein joka kylässä ja suurimmissa saarissa oli omat laivalaiturit. No myöhemmin koivistolaiset perusti myös Koiviston höyrylaiva-osakeyhtiön ja sen alla esimerkiksi siipiratasalus Pohjola ja höyrylaiva Ainamo
liikennöi myös Viipuriin. Eli Viipuriin oli tosi hyvät yhteydet. Ja vielä kauppaliikkeellä saattoi olla omat laivalaiturit ja ihan omat kauppa-aluksensakin, joilla he kuljetti sitten kauppatavaroita asukkaille, mutta siinä sivussa hoitivat sitten myös postin kuljettamista vaikka saaristoon. Ja tällaisia kauppa-aluksia oli muun muassa SS Tähti, SS Saarenpää ja moottorivenes Haaksi. No, tavaraliikennettä Viipuri ja Pietari hoidettiin etupäässä jaaloilla ja kaljaaseilla, kun sitten taas vähän kaukaisimmille merille purjehdittiin kuunareilla ja parkeilla. Rannikko- ja satamaliikenteeseen sopi parhaiten lotjat ja proomut, ja niitäkin oli sitten laskettu vuonna 1912, että niitä oli Koivistolla jo 26 kappaletta. Ja täällä on nyt vähän vanhoja kuvia sieltä Koiviston satamista. Nämä on tosi pieniä, mutta ehkä saatte jotain käsitystä. Tässä on Koiviston satama Möllikänniemessä ja vieressä on Saarenpään satama. Ja tuolla alla sympaattinen SS-Tähti, jolla sitten oli ihan merkittäväkin rooli myöhemmin, kerron siitä. Ja Kirkkorannan laivasilta ja pieni kuva vielä höyrylaiva Ainamosta. No, meriteiden lisäksi merkittävä oli rautatiet. Viipurin ja Koivistorata valmistui vuonna 1925 ja sehän oli tosi merkittävä niin tavarankuljetuksen kuin matkustajaliikenteenkin kannalta. Sinne kulki jo 5 päivittäistä junavuoroa 30-luvulla, eli Koivistolta Viipuriin oli todella hyvät yhteydet. Edelleen maantieliikenne oli hyvin hoidettu, koska meillä oli oma linja-autoliikenne. Koiviston auto aloitti vuonna 1928 virallisen liikenteen Koiviston ja Viipurin välillä, ja sinnekin mentiin 7 edestakaista vuoroa päivässä, eli sinne päästiin kyllä helposti. Ensimmäiset yksityisautot tuli sitten 20-luvulla Koivistolle ja samaan aikaan koivistolaiset pirssiyrittäjät aloitti oman toimintansa. Kuorma-autot siellä yleistyi vähän myöhemmin 30-luvulla ja siinäkin oli joillakin koivistolaisilla elinkeinon kuorma-auton kuljettajana, koska tavaraa kuljetettiin paljon. Pitää mainita vielä 30-luvun puolivälissä Römpötin kylään rakennettiin myös oma lentokenttä. Ja se taitaa se lentokenttä siellä olla vieläkin toiminnassa, mutta vähän eri isännän alla. Sitten lyhyt katsaus koulutusasioihin. No, lähes jokaisessa kylässä oli oma kansakoulu, ja näistä useimmat oli perustettu siinä 1900-luvun alussa. Tyypillisesti koulutalot rakennettiin talkoovoimin, ja sitten koulun lisäksi niissä toimi monet kylän kerhoista. Edistyksellistä oli se, että jos ei saaristokylissä ollut omaa koulua, niin sitten mentiin naapurisaareen tai mantereen puolelle kouluun, ja niihin oli järjestetty koulukuljetuksia veneillä. Koiviston kauppalassa oli myös yhteiskoulu. Se aloitti toimintansa vuonna 1922. Se oli 5-luokkainen koulu, ja sotavuonna 1939 olisi saanut laajentua lukioksi, mutta sota tuli sitten ja muutti sen suunnitelman. Tämä Koiviston yhteiskoulu muutti alun perin evakkoon Haminaan, mutta siirtyi sitten 50-luvun alussa asteittain Virolahdelle ja toimii siellä edelleenkin kouluna. Silläkin on nimi vähän vaihtunut, mutta sieltä se on Koiviston yhteiskoulu alun perin. Kauppalassa oli myös Koiviston merimieskoulu, joka sinne perustettiin vuonna 1907. Ja tässä on nyt vähän nostalginen kuva Koiviston yhteiskoulun opettajista vappuna 30-luvun alkupuolella. He siinä nostelee vappumaljoja, hyvin isänmaallinen kuva. Vieressä on kauppalan yhteiskoulun paikka. Se on käsittääkseni tuon ison kiven juurella ja siihen oli pystytetty pieni muistolaattakin, mutta taitaa olla niin, että sitä laattaa siellä ei enää myöskään ole. Mm. Hävis heti, joo, näinpä. Sitten lähdetään käymään ammatteja, elinkeinoja. Ja yllätys, yllätys, mereen me päästään taas. Kalastus oli merkittävä toimeentulon lähde. Kalastusta harjoitettiin sekä kesällä että talvella, nuotalla, rysällä ja verkoilla.
Ja nimenomaan talvikalastus oli tuottoisaa, mutta se oli myös hyvin ankaraa ja jopa vaarallista työtä. Siitä talvikalastuksesta käytetään nimitystä putkakalastus. Ja tämä tulee siitä, että nämä kalastajat veti hevosen perässä tämmöiset hyvin kevytrakenteiset majat, vähän niin kuin leikkimökit jäälle, jotka tuli antamaan heille sitten tuulen suojan ja ruokapaikan ja majoituspaikan. Ja se piti olla niin kevyt se rakennus, että hevonen jakso sen vetää reellä. Ja sitten nämä kalanvälittäjät tuli hevosilla suoraan sieltä avantojen reunoilta ostamaan ne kalat. Ja voitte arvata, että kun siellä kalastajat viipyivät siellä putkilla pitkälle kevääseen, niin jos tuulen suunta oli väärä ja se iso jäälautta lähtikin rannan sijaan sinne avomerelle päin, niin siellä oltiin tosi vaarallisissa tilanteissa. No, Tiurinsaaren kylässä oli Viipurin kalakaupan suolaamo, ja tämä esimerkkinä nyt sitten, että siellä päivittäin käsiteltiin tuhansia kiloja kalaa, että se oli todella merkittävä toimeentulo. Suolaus- ja savustamo sekä kalasäyliketoiminta oli sit myös muissa kylissä, että tuo Tiurinsaari ei ollut ainoa. Tuossa onkin nyt Tiurinsaaren kalasatamasta kuva ja sitten toinen kuva, jossa suolasilakkaa on tynnyreissä lähdössä Amerikkaan. Ja tässä on nyt kuvia näistä talvikalastajista ja näette nämä putkat, että nämä on tosiaan kuin pienet leikkimökit. Että. Ja vieressä on kuva talvinuotan vedosta Tiurinsaaressa. Ei ollut sekään varmaan mitenkään hirveän lämmintä hommaa, että paljain käsin vedettiin niitä jäisiä verkkoja. Ja näyttäisi siltä, että siellä olisi naisiakin mukana tuolla nuotan vedossa. No, nämä kalansaalit vietiin pääsääntöisesti Viipuriin ja Pietariin, mutta myös Manner-Suomeen asti. Ja virolaisten kanssa koivistolaiset kävi sitten tämmöistä seprakauppaa, ja se taas tarkoittaa sitä, että vaihdettiin ne silakat virolaiseen viljaan ja perunoihin. Molemmat hyötyi. Vuonna 1932 sitten Viipurin läänin merikalastajien liitto perustettiin, ja senkin keskuspaikkana toimi Koivisto, ja tällä oli tosi suuri merkitys koivistolaisille kalastajille. Kalastajat perusti myös oman osuuskunnan vuonna 1938, ja sen tarkoitus oli huolehtia siitä kalojen myynnistä, että jäi yksi asia niiltä kalastajilta itseltä pois, että se vaan keskittyi siihen kalan pyytämiseen. No, sitten päästään toiseen merelliseen ammattiin, elinkeinoon, eli merenkulkuun. 1800-luvulta alkaen Koiviston rannoilta laivattiin suuret määrät kiviä ja hiekkaa Pietarin ja Kronstadtin rakennustarpeiksi. Siellä oli kova rakennustouhu käynnissä ja sinne tarvittiin paljon rakennustarvikkeita. Koivistolaiset oivalsi tämän ja keksi siitä hyvän elinkeinon. Sen lisäksi koivistolaiset alkoivat ostaa halkoja Saimaan rannoilta ja nekin vietiin sitten omilla laivoilla Pietariin. Koivisto olikin erittäin huomattava pyöreän puun lastauspaikka ja se antoi monelle satamatyöläiselle ammatin ja elinkeinon, samoin kuin merimiehille. Pietariin vietiin muutenkin lähes kaikki, mille oli kysyntää. Kalat, maatalousta tuotteet, suolaa, puutavaraa ja rakennustarvikkeita. On laskettu, että 30-luvun lopussa noin 300 koivistolaista sai vakituisen tai sitten osittaisen toimeentulonsa merimiehen ammatista. Ja nämä merimiehet, talonpoikaispurjehtijat, kulki etupäässä Pietariin, Inkerin maahan ja Viroon. Ja toinen esimerkki, joka kuvaa sitä merenkulun merkitystä ja tärkeyttä, on se, että siellä Piisaaren Kiurlahden kylässä, niin siellä 40 asutusta talosta 30 perhettä oli nimeltään Heinoja, ja näistä 18 oli ammatiltaan luotseja. Ja tiedetään, että Heinoniminen luotsi on asunut Kiurlahdessa jo ainakin 1200-luvulla. Ja 18 luotsia tarkoittaa sitä, että sitä merenkulkua on ollut paljon, koska ihan jos tavallista luotsiasemaa suomalaista ajatellaan, niin siellä ei montaakaan luotsia yhtä aikaa vuorossa. Tässä on saaren päästä vähän satamarannasta kuvaa, vanha kuva. Ja sitten päästään kolmanteen merelliseen elinkeinoon, ja tämä on nyt sitten se poikkeuksellinen ja merkittävä elinkeino Koivistolla, eli laivanrakennus.
Kustaa Vaasan aikoina siinä 1520-luvulla Koiviston laivasto oli yksi maan suurimpia. Näitä veneitä ja puulaivoja rakennettiin Koivistolla ihan melkein joka kylässä. Ja se oli todella huomattava elinkeino aina sinne 1900-luvun alkuun asti. On laskettu taas, että vuoteen 1935 mennessä Koiviston kauppalaivaston oli rekisteröity 100 vuoden aikana noin 1600 laivaa. Ja näistä oli purjelaivoja valtaosa, eli 1557, ja ne lähes kaikki oli rakennettu Koivistolla. No, kuten aiemmin sanoin, niin tämä Suomen itsenäistymisen aika lopetti sen tuottoisan Pietarin kaupan, ja siinä vaiheessa nämä puulaivat jäi lähes vaille rahteja, ja samanaikaisesti myös sitten se puulaivojen rakennus hiipui ja siirryttiin pikkuhiljaa höyrylaivakantaan. Mutta koivistolainen laivarakennus pääsi sitten uuteen kunniaansa sotakorvausaikana. Koivistolainen Holmingin telakka rakensi 34 sotakorvauskuunaria ja 15 kalastustroolaria Neuvostoliitolle. Ja ihan viimeinen sieltä Karjalasta pelastettu talonpoikaiskuunari oli nimeltään Koivisto. Ja se oli nimenomaan tämmöinen koivistolaisen laivarakennustaiden mestarinäyte, ja sitä myös käytettiin mallina näille sotakorvauskuunareille. Tämän laivan suunnitteli koivistolainen Kaarlo Pulli. Tässä on pienoismalli, vaan se alkuperäinen laiva on valitettavasti merenpohjassa. Ja taas, että pääsette vähän käsitykseen näistä laivoista, että minkälaisia ne oli, niin tässä on muutama kuva. Tuossa on rakenteella oleva saarentähtilaiva ja siinä vieressä valmis saarentähti vuonna 1938 kuvattuna. Sitten täällä on laivan vesille laskua saaren päässä ja vieressä veistetään kaljaaseja. Edelleen koivistolainen laiva SV Polaris ja vieressä kuunariparkki Venus. Ja tässä kuvassa on nyt sitten tämä ihan viimeinen siellä Raumalla Holmingin telakalla rakennettu sotakorvauskuunari. Tämä kuva on vuodelta 1952. Nämä ihan pieniä veneitä ollut, että nämä olivat ihan kunnon laivoja. No sitten muita elinkeinoja. Ne oli maanviljely, karjanhoito ja metsätalous. Ja tämmöisen perinteisen viljelyn lisäksi viljeltiin puutarhakasveja. Muun muassa Mannolan kylässä oli hyvin iso kauppapuutarha ja tuotteet vietiin taas Pietariin tai Viipuriin. Sitten koivistolaiset oli kehittänyt myös sellaisenkin elinkeinon, joka liittyi vähän maanviljelyyn. Eli koivistolaiset kuljetti tämmöisillä vanhoilla jaaloilla viipurilaisten käymälöiden jätteet niin sanotuksi makkilannaksi Koivistolle. Ja siitä käytettiin ihan yleisesti nimitystä, että haetaan kultaa Viipurista. Muistan, kun oma äitini selitti tätä mulle, ja mä olin ihan, että mistä sä puhut? No, myös kaupallinen liiketoiminta oli merkittävä toimeentulonlähde. Koivistolla ei sinänsä ollut mitään suurteollisuutta, mutta siellä oli hyvin paljon tämmöisiä pieniä ja keskisuuria yrityksiä, muun muassa sahoja, myllyjä, pajoja, panimoita, tiilitehdas, ja näiden tuotteet vietiin pääsääntöisesti Pietariin. Pietarista sitten vastaavasti tuotiin vähän muunlaista tavaraa, elintarvikkeita, jalkineita, kankaita ja niin edespäin. Ja kaupallisen liiketoiminnan yhteydessä on pakko mainita alkoholin salakuljetus. Se kukoisti myös Koivistolla kieltolain laikaan, ja meri ehkä antoi siihen aika hyvät mahdollisuudet harjoittaa sitäkin liiketoimea. No, voidaan todeta muutenkin, että koivistolaiset olivat hyvin yrittelijäitä ja monitaitoisia, ja on ihan tyypillistä, että monet hankkivat elantonsa useista lähteistä. Kesällä merimiehet seilasivat ja talvella kalasti. Maanviljelijä hoiti oman työnsä ohjalla postin kantamista tai puhelinkeskusta, ja satamatyöläinen toimi kirvesmiehenä tai muuten käsityöläisenä. Sitten lähdetään katsomaan vähän palveluita, mitä siellä Koivistolla oli. No, pankkitoiminta alkoi siinä 1900-luvun alussa, ja vuonna 1903 lähtien Koivistolle perustettiin yhteensä 5 osuuskassaa.
kauppat yleistyi 1800-luvun loppupuolelta, ja siinä vaiheessa siellä Koivistolla toimi jo toistakymmentä sekatavarakauppaa. Mutta sitten 1900-luvun alussa sinne alkoi tulla näitä osuuskauppoja, ja voi sanoakin, että lähes jokaisessa kylässä oli vähintään oma yksi sekatavarakauppa ja sitten lisäksi joku osuusliikkeen sivumyymälä. Ja ympäri pitäjää oli sitten erikoisliikkeitä, oli kirja- ja paperikauppaa ja kukkakauppaa. Ja sitten tietysti kauppalassa oli nämä kaikki, mutta sen lisäksi oli vielä kauppatori, kauppahalli, leipomoita ja jopa Alkon myymälä. Ja tässä on nyt kuvaa Matikan kaupasta Saarenpäässä. Tämä on hyvin nostalginen, idyllisen söpön näköinen kauppa. Ja vieressä on Maxlahden osuuskauppa, vähän modernimpi rakennus jo. No 20- ja 30-luvulla Koivistolla oli myös hyvin paljon kahviloita, ravintoloita, majoitusliikkeitä, jopa kestikievarilaitos. Ja tarvehan näille oli tullut juuri satamatyöläisten ja merimiesten ansiosta. Tarvittiin yösijaa ja tarvittiin ruokapaikkaa ja näinpä näitä kahviloita ja ravintoloita perustettiin. Monet omistajista oli naisia ja he työllistikin ennen kaikkea naisia. Sitten vuonna 1934 Koiviston Tervahartialan kylään, hyvin kauniille hiekkarannalle, valmistui myös Koiviston merikylpylä ja kasino. Saatiin ilmeisesti tuulahduksia vähän Viipurista ja uusia huvielämän tuulia tuli Koivistolle. Kasinolla järjestettiin oopperalaulajattarien esityksiä ja karnevaaleja ja rapuillallisia ja valittiin jopa Miss Koivisto. Ja tässä onkin nyt kuvaa sieltä Koiviston merikylpylän rannoista. Näette kuinka hienot hiekkarannat ja upeat uimakopit ja hieno kasinorakennus siellä oli. Palveluista vielä, lääkäripalveluista. 1900-luvun alussa kunnanlääkäri aloitti vastaanottonsa Kirkonkylässä ja siitä pikkuhiljaa sitten yleistyi, että 30-luvulla aloitti myös oma yksityislääkäri siellä toimintansa. Siellä kauppalassa oli jo 14-paikkainen kulkutautisairaala, mutta vuonna 1939 sinne rakennettiin 32-paikkainen sairaala ja siinä oli myös synnytysosasto, että siihen asti synnytykset hoidettiin kotisynnytyksenä. Rautasen kylällä oli kunnalliskoti ja sen lisäksi lastenkoti. Ja tätä kunnalliskotia laajennettiin sitten 37 sillä lailla, että sinne tuli myös tämmöinen mielisairausosasto. Vuonna 1932 kauppalassa aloitti myös yksityinen hammaslääkäri. No 20-luvun lopulta postipalvelut laajeni niin, että myös näistä Koiviston suurimmista kylistä melkein kaikki sai omat postitoimistonsa. Puhelinyhteys Viipurista Koivistolle oli kytketty jo 1890-luvun puolivälissä. Koivistolle ilmestyi sanomalehtinä Rannan Sanomat, joka aloitti toimintansa vuonna 1930 ja vuotta myöhemmin sitten Itäranta-lehti. Rannan Sanomat oli hyvin tärkeä lehti koivistolaisille. Siinä oli tietysti kaikki tärkeät uutiset ja tapahtumat, mutta että kun elettiin aikaa, jolle ei ollut somea eikä televisioita eikä mitään muutakaan, niin sanomalehtihän toimi myös ilmoitusväylänä. Kauppaliikkeet ilmoitti siellä omia mainoksiaan. Ja nyt olen ottanut tähän ihan kevennykseksi muutaman hauskan ilmoituksen. Täällä on esimerkiksi kauppias Adam Kalloselle myönnetty oikeus myydä kylässä olevassa sekatavarakaupassaan vähemmän vaarallista laatua olevia myrkyllisiä aineita. En tiedä, mitä ne sitten on. Sitten M. Pekkolan ruumisarkkuliike mainostaa, että nyt olisi halvalla tarjolla kaikenlaisia ruumisarkkutarpeita. Ja sitten täällä on vielä pieni mainos matkustajakoti M. Airaksisesta. Tämän rengastin sen vuoksi, että nämähän oli armiratian vanhemmat, jotka piti Kotterlahden kylässä matkustajakotia ja ravintolaa. No Koivistolla toimi sitten myös erittäin aktiivisesti erilaisia seuroja ja yhdistyksiä ja kerhoja.
Oli pyhäkerhoa, kalastusseuraa, nuorisoseuroja, partiolippukuntaa, VPK-toimintaa, Lottasvärdiä, Marttayhdistyksiä, voimisteluseuroja, vaikka mitä. Ja monessa kylässä oli oma talkoovoimin rakennettu työväentalo tai seurantalo, ja siellä sitten kokoonnuttiin. Pidettiin illanistujaisia, iltamia, keittokursseja, näytelmäkerhon esityksiä, kuorolaulua, runonlausuntaa, ihan todella paljon kaikkea. Kateellisen paljon. Ja tässä onkin vanha kuva Koiviston urheilijoiden voimistelujoukkueesta ja Vahtnuorin voimistelijoita vuodelta 1915. No sitten lähdetään vähän sotavuosiin hyvin lyhyesti. No Koivisto oli strategisesti hyvin merkittävä paikka, koska se sijaitsi vain noin 80 kilometrin päässä Neuvostoliiton laivaston päätukikohdista Kronstadtista ja Laukaanlahdesta. Ja sitten taas Koiviston satamat ja saaret tarjosi oman laivaston aluksille tärkeän tukikohdan, ja sen takia oli tärkeää saada pidettyä se Koivisto omassa hallussa. Talvisodan alkaessa Koivistolla oli 3 rannikkotykistön linnaketta, ja näiden tehtävä oli nimenomaan estää vihollisten mahdollinen maihin nousu. Nämä linnakkeet oli Humalioen, Härkälän ja Saarenpään linnakkeet. Ja erityisesti Saarenpään ja Humalioen linnakkeilla oli hyvin suuri merkitys talvi- ja jatkosodan puolustustaisteluissa. No sitten kesällä 1939, jotakin jo aavisteltiin, niin myös Tiuriin saareen ryhdyttiin rakentamaan linnaketta. Ja vielä vuonna 1938 puolustusvoimat perusti Alvatin niemeen tämmöisen merivalvonta-aseman, ja siellä oli tämmöinen 30 metriä korkea tähystystorni, ja tällä oli myös merkittävä asema jatkosodan aikana. No kuten muutkin kannakselaiset, niin myös koivistolaiset joutui jättämään kotinsa kahdesti, useat koivistolaiset. Ensin talvisodan aikaan marraskuussa 1939, ja sitten toisen kerran jatkosodan aikaan kesäkuussa 1944. Talvisodan alkaessa uskottiin ja toivottiin, että tilanne ratkeaisi vielä rauhallisesti, ja sen vuoksi evakointi jäi sitten monilla hyvin lyhyt aika, että saatettiin joutua lähteä kotoa ihan muutaman tunnin varoitusajalla. Monille vanhan polven koivistolaisilla on vieläkin tuoreessa muistissa se pelottava ensimmäinen evakkomatka. Lähdettiin merellä, moottoriveneillä tai pienemmillä aluksilla, jopa avoproomuilla, ja samanaikaisesti viholliskoneet tulitti ilmasta merellä liikkuvia siviilialuksia. Sen lisäksi oltiin kylmän sään ja pimeän armoilla. Täällä on Esko esimerkiksi, etkö niin, ookki ollut siinä proomussa. No jatkosodan alkaessa kesällä 1941 alkoi sitten kuitenkin virita mahdollisuus vallata takaisin ne talvisodassa menetetyt alueet ja palata takaisin Koivistolle. Ja niin sinne Koivistolle palasikin vuosien 1941-1943 aikana yhteensä noin 6400 henkeä. Eli se oli reilu puolet siitä ennen sotaa olleesta väkimäärästä. Ja samanaikaisesti heti paluumuuton alettua siellä Koivistolla alkoi hyvin voimakas jälleenrakentaminen. No, me tiedetään, että tämä toiveikas vaihe päättyi sitten katkerasti. Saatiin uudet evakointikäskyt ja Koivisto tyhjentyi asukkaistaan kesäkuussa 1944. Tässä on nyt kuva siitä tähtilaivasta, jonka mainitsin, että on kauppa-alus, niin se sai myös kunnian kuljettaa Koiviston kunnan, kauppalan ja seurakunnan arkistot evakkoon sodan jaloista Särkisaloon. Ja tuossa viereisessä kuvassa on sotilaita ja kärkijoukkoja nousemassa Koivistolle marraskuussa 1941. No, jatkosodan jälkeen koivistolaiset joutuivat näiden virallisten sijoitussuunnitelmien mukaan evakkoon vähän eri paikkoihin kuin silloin talvisodan aikana oltiin menty. Ja sen vuoksi tämä vapaaehtoinen muutto suuntautui hyvin lähelle niitä luovutettuja alueita. Haluttiin pysyä siellä edes yhtään lähellä niitä vanhoja alueita, eli maan eteläosissa. Sitten toisaalta haluttiin mennä naapureiden tai sukulaisten lähettyville tai muuten vain tutuille seuduille.
ja sen vuoksi näitä sijoitussuunnitelmia jouduttiin sitten tarkastamaan. No sitten 40-luvun lopulla koivistolaiset siirtolaiset muodosti kolme suurta asukassaareketta. Näistä ensimmäinen oli Turun ja Salon ympäristö, saaristokunnat mukaan luettuna. Toinen oli itäinen Uusimaa, siihen kuului Porvoo, Pornainen, Askola ja Mäntsälä. Ja kolmas oli sitten Haminan, Karhulan ja Kymin ja Vehkalahden tienoot. Sen lisäksi koivistolaisia on hyvin paljon Raumalla, Kouvolassa, Elimäellä, Anjalassa ja muissa Kymenlaakson kunnissa. No vaikka tämä sijoittuminen ja sopeutuminen uusille asuinsijoille sujui pääsääntöisesti hyvin, koivistolaiset jäi kaipaamaan erityisesti kotiseudun merta ja rantoja. Ja ehkäpä osittain siitä syystä alkoi viritä unelma merikoivistosta. Se oli siis ajatus, että perustettaisiin oma merellinen kunta. Ajatus oli, että varattaisiin Suomenlahden rannikolta suunnilleen Koiviston mahdollisuuksia, siis vastaava kuin Koivistolla, niin semmoinen alue, jossa olisi mahdollisuus harrastaa kalastusta, merenkulkua ja laivanrakennusta. Ja tällaiseksi alueeksi suunniteltiin itäisellä Uudellamaalla olevaa Pernajaa sen vuoksi, että siellä oli syvä satama ja siellä olisi ollut muutenkin edellytykset merenkulun ja kalastuksen harjoittamiseen. Ja sen lisäksi tämän alueen pääomistajista valtaosa oli sen maanhankintalain mukaan näitä ensisijaisia maan luovutusvelvollisia. No tässä oli sitten koivistolaisia hyvin aktiivisia henkilöitä tekemässä selvitystyötä, ja loppujen lopuksi Karjalan liiton toimesta asiasta laadittiinkin lakialoite, ja se jätettiin valtiopäiville vuonna 1947. No arvaatte, että sen aloitteen julkitulo aiheutti hyvin paljon keskustelua puolesta ja vastaan. Eri puolueissa oli eri kannat, ja kansallakin oli erilaisia mielipiteitä. Sitten siinä oli todella paljon vaiheita, viivästyksiä, selvitystä ja eduskuntakin vaihtui siinä välissä, mutta loppujen lopuksi sitten eduskunta hylkäsi tätä merikoivistoa koskevan lakialoitteen vuonna 1951. No sitten siinä vaiheessa, kun tiedettiin, että nämä karjalaiset kunnat lakkautetaan, niin oli päätettävä, että mitä Koiviston jälkeen jääneille varoille ja toisaalta koivistolaisten yhteisöjen lahjoituksille tehdään ja kuinka niitä jatkossa käytetään. Vuonna 1948 perustettiin Koivistosäätiö. Säätiön tarkoituksena on edistää karjalaista, etenkin koivistolaista kulttuuria, ja erityisesti sen maatalouteen, merenkulkuun, laivanrakennukseen, kalastukseen, satamatoimeen ja muihin merellisiin elinkeinoihin liittyneitä perinteitä ja tapoja. No tällä hetkellä säätiö tukee erityisesti koivistolaista taide-, tutkimus- ja julkaisutoimintaa. Ja säätiö on avustanut tähän mennessä esimerkiksi noin 60 eri koivistolaista kylä- ja sukukirjahanketta. Sen lisäksi säätiö osallistui hyvin merkittävällä avustuksella Koiviston sankarihauta-alueen kunnostukseen. Ja on tukenut myös Karjala-tietokanta-hankkeita sillä lailla, että näitä kirkonkirjoja on tallennettu digimuotoon. Mutta erityisesti Koivistosäätiö haluaa tukea koivistolaistaustaisia nuoria. Tiedetään, että nuoret pitää ottaa mukaan tähän kaikkeen. Ylioppilaille lähtee kirjalahja ja tilataan Koivistoviesti vuosikerta. Ja koivistolaistaustaisia opiskelijoita tuetaan opintoavustuksin. Myös Koivistoseura perustettiin vuonna 1948, ja sen tarkoituksena on vähän sama, mutta toisin sanoen, eli seuran tarkoitus on koota ja tallentaa Koiviston historiaan liittyviä kulttuuriarvoja, vaalia kotiseudun muistoja ja perinteitä, ja toimia koivistolaisten jäsenten yhdyssiteenä. Ja tätä työtään seura toteuttaa muun muassa järjestämällä jokavuotiset koivistojuhlat. Nämä ensimmäiset juhlat oli vuonna 1949. Seura myös harjoittaa julkaisutoimintaa ja kaikille seuran jäsenille lähtee kuukausittain Koiviston viestilehti. Seura järjestää myös muita kotiseututilaisuuksia ja toimii toimikuntien avulla.
Seuran järjestämillä koivistojuhlilla valitaan vuosittain vuoden koivistolainen, henkilö, joka on ansioitunut erityisesti yhteiskunnallisesti merkittävästi, joko työuransa tai sitten muun toimintansa kautta. Ja tämäkin on yksi tapa tuoda sitä koivistolaisuutta tunnetuksi ja pitää se mielissä. Alusta asti myös seura on halunnut ottaa nuoret mukaan ja halunneet panostaa siihen. Ja muun muassa siellä koivistojuhlien pääjuhlassa joka vuosi nuori koivistolainen saa puheenvuoron. Voidaan todeta, että sekä Koivistosäätiöllä että Koivistoseuralla on ollut ja on edelleen elintärkeä merkitys koivistolaishengen ylläpitämisessä ja sen vahvistamisessa yli sukupolvien. Tässä onkin kuvaa, kun ollaan viettämässä yhdet koivistojuhlat siellä Koivistolla. Vuonna 2014 kokoonnuttiin kirkon pihalle ja siellä pidettiin juhlat. Koivistoseuran ja säätiön lisäksi koivistolaiset on perustaneet myös omia paikallisseuroja, ja niitä on tällä hetkellä Helsingissä, Mäntsälässä, Porvoossa, Haminassa, Karhulassa, Lahdessa, Turussa sekä Perniössä. Ja lisäksi on lukuisia kyläyhdistyksiä ja sukuseuroja, ja on Facebook-sivustoja ja kirjahankkeita. Aika vireää. Sitten ihan lyhyesti kotiseutumatkoista. Neuvostoaikana siitä suuri osa siitä Koivistosta oli tämmöistä suljettua sotilasaluetta. Taas kun ollaan meren lähellä, niin myös tuo itäinen naapuri koki sen, että se on strategisesti merkittävää aluetta. Ja niinpä me ei päästy sinne, ainakaan luvanvaraisesti. Jotkut rohkeat saattoi mennä ilman lupaa sinne alueelle. Mutta sitten ihan luvan perästä 90-luvulta alkaen Koivistolle saatiin tehdä niitä kotiseuturetkiä, ja kyllä niitä on ahkerasti tehtykin, mutta tyssäsivät helmikuuhun 2022, ja syyn tiedätte. Näistä Koiviston mantereen entisistä kylistä useat on asuttuja, mutta saariston kylät on lähes asumattomia. Ja tiedetään, että nämä Koiviston saaret muodostaa nykyisin oman erillisen luonnonsuojelualueen. Siellä monissa kylissä näkyy tämmöisiä uusia venäläisten rakentamia lomahuviloita. Osa on ehkä vähän niin kuin asumattomia, mutta osassa varmaan onkin ihan asukkaita loma-aikana. Ja Koiviston kauppalaympäristön nykyinen nimihän on Primorsk, ja se on tullut tunnetuksi sinne vuonna 2001 perustetusta öljysatamasta. Tässä on sympaattinen vanha suomalainen talo Mannolan kylässä. Siellä on muutama talo jäljellä ylipäätänsä Koivistolla. Tässä on vieressä kuva saaren päästä, mutta tästä en tiedä, että onko tämä alkuperäinen talo. Edelleen Vatnuorissa on koivistolaisia kolmessa polvessa retkellä ja siellä meressä virkistäytymässä. Me koivistolaiset ollaan todella ylpeitä juuristamme ja halutaan niitä tuoda esille. Ja sitten me ollaan erityisen ylpeitä, jos joku yritys on koivistolaistaustainen. Ja tässä muutama esimerkki. Marimekon perustajat Armi ja Viljo Ratia. Viljo Ratia oli Penttilän kylästä kotoisin. Holmingin telakka mainittiin jo. Sen perusti merikapteeni Philip Walter Holming vuonna 1945. Kolmen muun koivistolaisen kanssa, Karlo Pulli, August Mannonen, Huuko Pöntynen. Ja tämä oli se laivanrakennusyritys siellä Raumalla. Koiviston autosamoten mainittiin, perustettiin vuonna 1928, ja perustajina oli Toivo Tommola, A.K. Seppinen, Armas Kaukiainen, Abram Purhonen ja Konstantin Peippo. Porvoon osuuspankki on seurantoa Koiviston osuuskassojen toiminnalle. Se jatkui siis Porvoossa, ja silloin johdossa oli koivistolaiset Sulo Hoikkala ja Eino Kitula. Pankki siellä toimii edelleenkin, nimi siellä on vähän vaihtunut, kun on ollut näitä pankkifuusioita, mutta siellä se pankki on. Ja sitten meillä on ihan huippukeksiä, Veikko Ilmasti. Hän on kotoisin Koiviston kauppalasta, hän on keksijä ja yrittäjä, ja saanut yli 50 patenttia erilaisille elektronisille laitteille, ja nämä viimeiset patentit koskevat etupäässä ilmanpuhdistustekniikkaa. Viimeisen patenttia taitaa olla tuosta vuodenvaihteesta. Ja Veikko Ilmasti on
jo iäkäs mies, mutta hyvin ahkera keksijä. Nyt me ollaan päästy tämän esittelyn loppuun ja loppukevennyksenä ja osoituksena koivistolaisesta huumorista näytän teille muutaman koivistolaisen sananparren. Ja täällä on tämä, jos et uso mie haasta uudestaan, niin alanko mie nyt lukea tämän esittelyn uudestaan teille? Ja tässä on vielä lähteet, joista on tätä tietoa hakenut. Erityisesti kiitän Sirpa Taskista ja Tuula Koppista, joiden Koivisto pähkinänkuorikirjasta olen saanut apuja, ja Jorma Kallosta, jolta sain näitä värikuvia, kauniita maisemakuvia. Nyt haluan kaikkien koivistolaisten, Koivistosäätiön puolesta kiittää teitä mielenkiinnosta Koivistoa kohtaan ja toivotan teille kaikille oikein hyvää kevättä. Kiitos.